Tchadam, Rahapodin jakso 3, 1 ja 5. Ja tänään, luonko mä tämän otsakkeen jo ääneen? Anna mennä vaan. Korjausliike ja vieraana korjausliikkeen puheenjohtaja Petri Roininen. Tervetuloa. Joo, kiitos kutsusta ja hyvää alkanutta vuotta kaikille Rahapodin kuulijoille. Kiitoksia. Kiitos. Petri, sä oot nyt siirtymässä kovaa vauhtia meidän VIP-kategoriassa sinne nextille levelille. Eli Rahapodin VIP-kategoria. kyllä, vieraana, joka on toistamiseen täällä meidän kuumalla pallilla. Herra jästäs, Niin. tämä on suuri kunnia. Back in the days jaksossa 134 oli puhetta yrittäjyydestä, mutta nyt ollaan toisen näköisellä liikkeellä vauhdissa. Ja mä itse kun mietin tätä teidän puoluetta, korjausliikettä, niin mulle henkilökohtaisesti paljon tutumpi on korjaussarja, johon on joutunut usein turvautumaan, mutta mitäs tämä korjausliike, niin kerro vähän siitä, mikä se on ja historiaa ja tämmöistä, että kuulijat pääsee kärryllä. Joo, korjausliike on siis 6 vuotta toimiva puolue, nuorehko puolue. Tästä 6 vuodesta niin 1/3, eli 2 vuotta, puolue on ollut hallitusvastuussa eduskunnassa silloin nimellä Siniset. Ja mä oon tullut mukaan puolueeseen 2 vuotta sitten ja silloin sen niin kuin, ydinjoukon kanssa piirreltiin sitten ikään kuin puolueen linja ja politiikka hyvinkin uusiksi. Ja sitten myös myöhemmässä vaiheessa sitten muutettiin tämä nimi korjausliikkeeksi kuvaamaan sitä, mitä me halutaan saada aikaan. Että meidän niin kuin, tulkinnan mukaan Suomi on ajautunut tämmöiseen niin kuin sosiaalidemokraattisen verovaltion syöveriin ja on aika hirvittävän monta asiaa, niin kuin, joita olisi syytä korjata ja tällä politiikalla, jota korjausliike edustaa, niin niitä korjauksia tehdään. Suomessa tehdään parempi. Eli Suomi-neito, se on joutunut, me on usein puhuttu tässä, että se on joutunut tämmöiseen letkuhoitoon, eli nyt sitä saattohoitoa se voi päättyä ikävästi, mutta korjausliikkeen reippaalla otteella on vielä mahdollisuus tehdä tämmöinen suunnanmuutos ja pelastaa Suomi-neito. Joo, siis niin kuin, tässä on tämmöinen, jos mennään vähän filosofiseen ajatteluun ekana, niin taustalla, niin kuin, että mä tosi paljon tykkään sellaisesta tanskalaisen sosiologin tyypittelystä 3 erilaista hyvinvointimallia, hyvinvointiyhteiskunnan mallia. On tällainen niin kuin, sosiaalidemokraattinen malli, joka meillä on, jos on niin kuin, loppukädessä niin kuin, vastuu hyvinvoinnista on valtiolla. On korkeat verot ja korkeat tulonsiirrot. Me eletään sellaista mallia. Me on menty tämmöisen sosiaalidemokraattisen mallin, mä sanoisin syövereihin. Näitä ei oikeastaan ole kauhean paljon muualla kuin Pohjoismaissa. Ja katsokaa, kun ruotsalaiset ja tanskalaiset on niin paljon varakkaampia kuin me, niin ne pystyy pelaamaan tätä paljon pidempään. Meillä on rahat loppu, meillä on vähävaraisia ja budjetit paukkuu 15 vuodessa 119 miljardia pakkasella. Niin tämä ei niin kuin ole kestävä malli. Onko Suomella jäänyt levy päälle jollain tavalla? Tämä malli on niinku rakennettu sellaisena aikana, jolloin eläkejärjestelmä kun rakennettiin, niin keskimääräinen eläkkeelläoloikä oli 1 vuotta. Nykyään se on 22 vuotta. Aiheuttaa pientä haastetta. No, siinä aikana, kun siis tarkoittaako tämä sitä, että jengi yksinkertaisesti kuoli pois? Joo, siis silloin kun eläkejärjestelmä rakennettiin. Niin se ei ikinä päässyt eläkkeelle. Osa ei päässyt koskaan ja osa sitten nautti eläkkeestä vähemmän aikaa ja nyt se on sitten 22-kertaistunut. No sitten taas tämä niinku työelämän muutos, niin silloin kun tätä hyvinvointivaltiota rakennettiin, niin Suomessa oli hätätilahallitus, kun oli 65 000 työtöntä. Kekkonen presidenttinä hermostui, että jumalauta jätkät, hätätilahallitus hoitaa tätä. Nyt meillä on 240 000 työtöntä ja työikäisistä yli 300 000 työelämän ulkopuolella. Se on siis yli 500 000, kun silloin oli hätätila, kun oli 10% siitä. Ja tätä voi jatkaa. Silloin meillä oli kaikki niin kuin kantasuomalaisia, nyt meillä on niin kuin monikulttuurinen yhteisö. Silloin päätöksenteko oli Helsingissä, nyt se on pitkälle Brysselissä, niin edelleen. Eli tämä verovaltio on rakennettu niin kuin semmoiseen malliin ja nyt siitä on pidetty kiinni ja maailma on pyörinyt toiseen suuntaan. No sitten tietysti on kysymys, että mikä tämän korvaisi? Mikä olisi parempi?
Toisessa ääripäässä tässä 3 kategoroinnissa on tämmöinen yksilökeskeinen angloamerikkalainen malli, jossa tietysti niin kuin yksilöt vastaa hyvinvoinnista ja verot ja tulonsiirrot on hyvin, hyvin matalat. Me katsotaan Yhdysvaltoihin vaikka. Mutta sitten siinä välissä on sellainen niin kuin keski-eurooppalainen hyvinvointimalli, jos on kohtuulliset verot, kohtuulliset tulonsiirrot ja se on sillä lailla yhteisöllinen, että niinku ne kotitaloudet ja perheet, ne on niinku siinä keskiössä ja ne niinku hoitaa tämän homman. Saksa, Japani, Uusi-Seelanti, tällaiset maat. Tämä on niinku se, mitä me halutaan. Siis kun sä tarkoitat perheellä, niin sä tarkoitat siitä, että perheet pitää huolta toisistaan. Mieluummin kuin valtio. Mieluummin kuin valtio, mieluummin kuin valtio, mieluummin kuin yksilökeskeinen. Eli sillä tavoin esimerkiksi, että kotitaloushan on tämmöinen tuloyksikkö. Ja esimerkiksi me ajetaan sellaista ajatusta, että miksi ei voitaisi palata tämmöiseen yhteisverotukseen, jossa perheen tulot olisi se, mikä laskettaisiin yhteen ja verotettaisiin. No se on pieni detalji siinä, mutta olennaista on se, että niin kuin tämä sosiaalidemokraattinen veromalli tai valtiomalli ei taho olla kestävä. Me niin kuin nähdään, kuinka se kipuilee tällä hetkellä. Joka suhteessa, edes sote-palvelut ei toimi. Ja vaihtoehto sille olisi tämmöinen normaali länsimainen demokraattinen keski-eurooppalainen malli, jossa verot on noin 20 miljardia vuodessa kevyemmät kuin meillä, julkiset menot 20 miljardia pienemmät kuin siis suhdelukuna niin kuin suhteutettuna Suomen väkilukumäärään. Joo, siis niin kuin, kyllä Suomen tasolla. Eli tarkoittaa Suomen tasolla se on joku sellainen 14 tonnia per nelihenkinen perhe per vuosi, se ero. Eli niin paljon me on menty tänne syvälle tänne niin kuin vasemmalle, jos näin voisi sanoa. Mutta eikö tämä pohjoismaalainen hyvinvointimalli ole kuitenkin niin kuin, siis hyvä? Et siinä mielessä, niin jos kuka se nyt oli, joka Hesarissa kirjoitti siitä, teki tällaisen vertauksen niin kuin esimerkiksi tästä sote-hommasta, että minkälaista se on Jenkkilässä ja minkälaista se on täällä ja niin kuin tavallaan perkas sen auki. Että kyllähän se nyt, tämä pohjoismaalainen malli niin on niin kuin, siis kuitenkin sitten ihan ylivertainen siihen amerikkalaiseen malliin siinä mielessä, että kaikki maksaa sitten niin kuin miljoonan. Että jos käyt niin kuin hakee laastaria lekurilta, niin se on tonni ja näin poispäin. Joo, 2 näkökulmaa. Ensimmäinen tietysti niin kuin se, että sehän perustuu tavallaan vakuutuksiin sitten. Joo. Ja ikään kuin hoituu sitä kautta, että harva niitä niin kuin omasta pussista maksaa, vaan vakuutusmaksujen kautta. Mutta sitten on just tämä niin kuin toinen tie, eli tämä, mitä me puhutaan vaikka sellaisista verrokkimaista kuin vaikkapa Saksa, Uusi-Seelanti, Japani, jossa niin kuin kaikki niin kuin verotukset ja kaikki tulonsiirrot ovat oleellisesti kevyempiä, jolloin talous voi kasvaa, yrittäjyydelle on tilaa, ihmiset voi vaurastua. Ja tällaista niin kuin mallia me haetaan. Ja esimerkiksi sote-palvelut rakentuu siinä maailmassa sillä tavoin, että sä menet terveyskeskukseen, julkiseen terveyskeskukseen, vaan sä varaat ajan sellaiselle niin kuin ammatinharjoittaja, yrittäjä, lääkärille. Sä voit valita, meneekö tonne vai tonne, ja tuossa oot käynyt monta kertaa, toi toimii hyvin. Sä menet tänään sinne, pahus kun nyt tänään se on varattu, niin toi on toinen aika hyvä, sä menet sinne. Ja he niin kuin tuottaa sen perusterveydenhuollon. Semmoinen malli, niin kuin meillähän on lähimpänä tuossa Tallinnassa sellainen, pelittää hyvin. Sitten meillä on vähän kauempana Tokiossa sellainen, pelittää hyvin. Jos pelittää Tallinnassa ja Tokiossa, niin miksei pelittäisi Tampereella? Ihmiset on tyytyväisiä. Yrittäjinä ne haluaa pitää susta huolta. Niin, kyllä yrittäjäkin varmaan haluaa, että enemmän semmoista kestotilausta kuin semmoinen one-off-käynti. Kaveri käy, pettyy, ei tule enää ikinä. Ei se ole yrittäjä halua semmoista. Mun mielestä se on aika nerokas malli siinä mielessä, että jos ajatellaan vaikka tuossa Virossa, että siellä on niin kuin, yhdellä yrittäjälääkärillä on sitten vaikka 2000 perhettä hoidossaan, niin hänellähän on niin kuin kannustin pitää niin kuin sut mahdollisimman hyvässä kunnossa, koska se on hänelle hyödyllistä.
Silloin hän ei joudu tekemään niin valtavasti. Se tasapainottaa siis ennaltaehkäisevän ja oireiden hoidon niin kuin sopivalla tavalla. Ja sitten tietysti hän haluaa pitää sut sillä tavoin tyytyväisenä, että jos sulla on nyt vaiva, niin hän järkkää sulle illaksi ajan ja sopivan hoidon, eikä sitä, että palataan kuukauden päästä. Tässähän on, niin kuin, toi ratkaisee niin kuin yhden ison ongelman, mitä julkisella puolella on, ja se on se, että sulla on niin kuin kannustin on oikeanlainen. Nythän siis sote-uudistuksen myötä, kun on tällainen taikaseinä nimeltä valtio maksaa, niin sote-alueellahan ei ole mitään kannustinta hoitaa asioita kustannustehokkaammin. Siis jos joltain tulee sellainen värähdys, että no miksei, että kyllä jengillä on niin kuin hyvää tahtotilaa, niin mä niin kuin oikeasti haastan tässä, että oikeasti jos sä oot joku sote-alueen ylipomo, niin miksi sä anoisit vähemmän rahaa kuin viime vuonna, kun sä viime vuonna sait sen tietyn läjän miljoonia, niin miksi sä anoisit tänä vuonna vähemmän, koska sä et hyödy siitä, koska sitten jos sä teet niin kuin kovasti duuni 3, 4, 5 vuotta putkeen, sä puolitat sen kustannuksen siellä sote-alueella, niin mitä sulle siitä hyötyy? Koituu. Ei mitään hyötyä, niin näin ollen niin lähtökohtaisesti sä anoit aina ne samat rahat kuin viimeksi tai enemmän. Ja pomolla ei ole, niin kuin sote-alueen pääjohtajalla, ei ole niin kuin mitään insentiiviä kustannustehokkuuteen eikä siitä alaspäin myöskään. Et tavallaan tässähän niin kuin tulee kertaheitolla hoidettua tämä iso haaste. Joo, siis niin tämä sote-pulma on nyt niin kuin sen näköinen, että jos me pikkasen pakitetaan, niin edellinen hallitus, jossa siis mekin oltiin mukana, niin edellinen hallitushan haki sotella tämän 3 miljardin euron kustannussäästöjä osana kestävyysvajeen ratkaisua. Se oli niin kuin se olennainen asia. Ja toinen olennainen asia oli valinnanvapaus. Että sinä voisit valita, menetkö sinä sille yrittäjälääkärille vai terveysasemalle vai mehiläiseen. Olisiko tämä ollut parempi ratkaisu? Olisi ehdottomasti. Se olisi ollut niin kuin älyttömän hyvä ja parempi. Ja me on niin kuin tätä nykyistä sote-mallia, niin aluevaalien alla me niin kuin sanottiin, että sote seis, että tässä ei ole mitään järkeä tässä rakenteessa, vähän niin kuin äsken kuvasit, että tehdään tämmöinen parempi. Otetaan siihen perusterveydenhuoltoon nämä niin kuin yrittäjäpohjaiset ratkaisut käyttöön. No nyt se rakenne on siinä. Ja nyt pitäisi niin kuin miettiä sitten sitä, että on niin kuin, se on johtamismielessä erikoinen rakenne, just niin kuin sä sanoit, että toinen vastaa niin kuin resurssien käytöstä ja sitten toinen antaa ne rahat. Eli valta ja vastuu on eri käsissä. Kyllä. Ja se johtaa sitten semmoisiin erikoisiin ilmentymiin, joita just kuvasit, mutta sitten nostaisin vielä yhden esiin. Ajatellaan nyt niin kuin suurinta menoerää, joka käytännössä on tietysti niin kuin ihmisten palkat. Yli 200 000 ihmistä. Kuka on työnantajapuolen vastuullinen, kun neuvotellaan sote-alan palkoista? Se ei ole se hyvinvointialue, ei sen johtaja. Se ei ole kunta-alan neuvottelujärjestö, se on Sanna Marin. Hallitus teki itsestään työmarkkinaosapuolen tällä sotella. Vain hallituksen budjettipäätöksillä voidaan kattaa soten kasvavat kulut ja ne palkkaratkaisut, jotka syntyy. Eli tällä sote-mallilla, niin paitsi että hallitus käänsi nykyhallitus käänsi entisen hallituksen 3 miljardin säästötavoitteen 3 miljardin kulukasvuksi, niin samalla se teki itsestään työmarkkinaosapuolen. Kuvitelkaa. No miten eikö toi hoitu sillä, että mistä on ollut puhetta, että sote-alueet sitten itse kerää ne veroilla ne rahoitukset ja tavallaan silloin syntyisi sellainen tilanne, että sote-alueet alkaisi kilpailemaan keskenään ja niin kuin siis ihan siitä, että missä jengi haluaa asua, niin jengihän tyypillisesti haluaa asua siellä, missä veroeuro ostaa mahdollisimman paljon hyötyä. Eli silloin syntyisi sellainen terve kilpailu, että verot alas ja mahdollisimman hyvää palvelua. Tässä on niin kuin 2 niin kuin argumenttia ollut keskustelussa. Toinen on ollut se, että ei haluta niin kuin lisää verottavia niin kuin
kerroksia tai tahoja. Mutta sitten taas, jos me niin kuin katsotaan sitä tämmöisen niin kuin johtamisrakenteen kannalta ja just tästä näkökulmasta, että mikä niin kuin intressikonflikti tai jopa moraalihasardi siinä on, että toinen käyttää resursseja ja toinen maksaa, niin mä alan pikkuhiljaa kääntyä siihen, että perhana sentään, että mitäs jos sitten niin kuin työnnettäisikin se verotusoikeus näille maakunnille ja niillä pitäisi pärjätä sitten, niin silloinhan toteutuisi se, että sit oikeasti katsottaisiin, että mites täällä meidän alueella nämä hommat näillä resursseilla ratkaistaan, tai sitten mentäisiin kysymään ihmisiltä, että haluatteko maksaa vähän enemmän sitten, että me tehdään tämmöiset. Se olisi aika paljon reilumpi peli, ja mun mielestä siihen kysymykseen on niin kuin, jos tällä sote-mallilla jatketaan, niin siihen kysymykseen on pakko palata. Tässä mä luulen, että sotesta voisi puhua ikuisesti, ja me voitaisiin puhua siitä ikuisesti. Tässä on vain yksi huomio vaan, että nopeasti, että Sari Essayah kristillisdemokraateista hän totesi jossain vaiheessa, että on valtiolle halvempaa, että jos jengi menee Kela-korvauksilla yksityiselle tällä hetkellä, kun että se menee julkiselle. Joo, näin varmasti. Full stop. Joo. Siis funtsikaa. Voiko tämä olla totta? No, on. Totta kai se on totta. Jos Sari sanoo. Niin. Kyllä mä uskon Sariin näissä hommissa. Okay. Mutta korjausliikkeestä ja teidän politiikka ja se, millä te menette vaaleihin, perustuu ainakin meidän näkemyksen mukaan, korjaus olla väärässä, aika pitkälti tähän rakenneuudistusbudjettiin, joka toimii niin kuin myös nimellä varjobudjetti. Eli on katsottu tämän vuoden valtion tulot, menot ja siinä vähän niin kuin rivikohtaisesti katsottu, että okei, korjausliike halusi nyt sitä korjausliikettä tähän, että ei voida hirveästi polttaa rahoja sellaisiin vääränlaisiin juttuihin, halutaan kohdistaa ehkä johonkin vähän eri tavalla, niin jos me käydään niitä läpi sitten, että minkälaisia muutoksia te teette valtion tuloihin, eli kevennätte niitä ja samalla ehkä kevennätte valtion menoja ja kevennätte tätä rakennetta ja sitä kautta ehkä jätätte ihmisille enemmän tätä valinnanvaraa, niin jos käydään vaikka ensimmäiseksi noiden valtion tulojen kimppuun, niin otetaanko siitä vaikka, te olette maininnut, että valtion yritysten ja kiinteistöjen yksityistämiset pitäisi laittaa kovasti käyntiin. Että mitä se käytännössä niin kuin tarkoittaa, että listataan, että mitä valtio omistaa ja sen jälkeen sitten alkaa niin kuin rajut huutokauppatoimenpiteet ja niistä luovutaan vai mitä? Sanotaan näin, että meidän niin kuin politiikka, millä me mennään vaaleihin, josta lähdettiin liikkeelle, niin on sellainen, että se ei ole mikään niin kuin leikkauspolitiikka sinänsä, vaan niin kuin pitää olla siis pitää olla saneeraus julkiseen talouteen, mutta sen lisäksi pitää olla näkemys siitä, että millä strategialla rakennetaan sitten tulevaa nousua. Ja sen takia, siis mä oon 30 vuotta niin kuin yrityksiä ja eri organisaatioita saneerannut ja kehittänyt eteenpäin. Pelkästään leikkaamalla niin mennään vaan näivettymään. Pitää tehdä sekä leikkausta että uuden rakentamista. Ja tässä meidän niin kuin vaihtoehtobudjetissa siellä on niin kuin julkisten menojen leikkauksia. Sitten siellä on tämmöisiä rakennemuutosten käynnistämisiä, niin kuin esimerkiksi julkisesti omistettujen kiinteistöjen ja yritysten myyntejä. Sitten siellä on sen tulevan kasvun rakentamisen elementtejä. Siellä on niin kuin erittäin huomattavat veronalennukset yrittäjille, yrityksille, palkansaajien veroprogression maltillistaminen, suomalaisen miljoonan osakesijoittajan osinkoverojen niin kuin keventäminen. Eli siellä on tämmöisiä elementtejä. Tähän pitäisi tähän osinkoveroremppaan jo pelkästään, tämä on semmoinen idea, että miljoonan suomalaisen osingonsaajan pitäisi oikeasti tarttua tähän ja niin kuin liputtaa, että hetkinen, että minkä takia tätä ei tehty aikaisemmin. Mistä siinä on kyse? No jos mä ymmärrän, korjaus mä oon väärässä. Joo. Eli nyt normaali suomalainen piensijoittaja, yksityissijoittaja, kun saa osinkoja, maksaa siitä sanotaan 30% osinkoveroa, noin keskimäärin vaikka. Mutta nyt sitten taas tämmöinen instikkasijoittaja, eli tämmöinen iso institutionaalinen sijoittaja, vaikka ulkomailta joku muu, niin se maksaa mitä? Niin nyt tehtäisiin sillä tavalla, että otetaan keskiarvo näistä, joka asettuu semmoiseen 3 ja 5% väliin, ja se otettaisiin kaikilta tasaosinkovero, ja mietin, miten paljon se nyt yksityissijoittajaa hyödyttäisi. Tämä on juuri tämä, mitä me on tässä esitetty, eli sama osinkovero kaikille riippumatta siitä, mikä sun status on, olet se suursijoittaja tai yksityinen piensijoittaja, ja siellä on niin kuin,
niin kuin tällä hetkellä nollaverolla toimivat rahastot, toimivat eläkeyhtiöt, toimivat säätiöt ja toimivat myös sit sellaiset tahot, jotka omistaa pörssiyhtiöistä yli 10%, niin samalla nollaverolla. Ja sitten taas toisaalta tämä miljoona yksityistä sijoittajaa niin maksaa sen 30, joskus 34%. Mitenkkä niin nollavero? Nollavero. Niin. Vero ei ole pörssiyhtiön osinkoveroa silloin, jos rahasto omistaa tai yli 10% omistaja omistaa. Se on niin kuin tämä nykytilanne. Eikö Suomessa siis ole lähdevero? Ei tässä mielessä ole. Tässä mielessä ei ole. Ja sitten jos me mentäisiin niin kuin sellaiseen niin kuin veroneutraaliin ratkaisuun, niin sitten kaikilla vähän eri tulkitsijasta riippuen, niin se osinkovero voisi olla 3 tai 5 tai 7%, mutta siis olennaisesti erilainen kuin nyt. No sitten jos me kysytään, että niin kuin mikä niin kuin merkitys tällä olisi, niin sehän johtaisi niin kuin aikaa myöten siihen, että ihmiset vaurastuisi. Ei niin kuin instituutiot, vaan ihmiset vaurastuisi. Me ollaan niin kuin, Länsi-Euroopan niin kuin vähävaraisimpia kotitalouksia. Ja tällä voitaisiin niin kuin tukea sitä, että ihmiset voisivat vaurastua. Samalla se olisi ihan valtava niin kuin supportti ja tuki tähän niin kuin ikään kuin tämmöisen kansankapitalismin kehittymiseen, jossa tämä, että meillä on 1 miljoona yksityissijoittajaa Suomessa, niin se on niin kuin pirunmoisen hieno asia. Ja nyt pitäisi niin kuin sitä niin kuin sen sijaan, että niin nämä pienet yksityissijoittajat maksaa tolkuttomasti veroja ja nämä isot ei, niin mä en tiedä, kuka tämmöisen on keksinyt, mihin malliin tämmöinen kuuluu, koska nyt teillä on 1 miljoona häntä saman tien tuossa. Tämä on semmoinen uudistus, mikä tarvitaan heti keväällä. No niin, mun mielestä tämä on sellainen uudistus, mikä tarvitsisi tehdä heti. Tälle löytyy tietysti sitten vastavoimia, tälle löytyy vahvasti täältä niin kuin instituutiomaailmasta ja sitten täältä tietysti. Antaa niitä piipittää. Nyt on kyse vaaleista ja semmoisista asioista, mitä suomalaiset haluaa nyt muutosta. Korjaussarja kehinä. Joo, tässä on korjaussarja on hyvä termi, mutta tämä on korjausliikkeen yksi teema on kansankapitalismi ja tämä, että 1 miljoona suomalaista yksityissijoittajaa saa saman verokohtelun kuin suursijoittajat on vähintäänkin tasa-arvoista ja oikeudenmukaista ja sitä me halutaan saada aikaan. Hienoa. Entä sitten? No sitten oli tuloveron progression loivennus, eli tarkoittaako tämä sitä, että kun saisin palkkaa, niin minulle jäisi pikkusen enemmän käteen? Sitä se tarkoittaa, että mä en tiedä mikä sun palkka on, todennäköisesti ihan, se on enemmän kuin tämmöinen mediaanipalkka, mutta jos suomalainen mediaanipalkka on 3200, ja jos 3200 liksalla saa 200 euron palkankorotuksen, niin käteen jää puolet. Ja se on niin kuin hölmöä. Sehän niin kuin ei kannusta pyrkimään niin kuin enempään työntekoon, se ei kannusta parempaan työntekoon, se ei myöskään kannusta, niin kuin, esimerkiksi bonuksista menee samalla tavalla. Meidän niin kuin ajatus on se, että 1 miljardilla eurolla loivennettaisiin kenties maailman jyrkintä veroprogressiota. Ja silloin me, niin kun se veroprogressio... Ja siis progressio on siis sitä, että mitä enemmän sä tienat, sitä enemmän sä maksat veroa. Joo, progressio on sitä, että se verotus kiristyy koko ajan tulojen myötä. Tässä on semmoinen erikoinen niin kuin havainto, että ajatellaan tätä Itämerta. Me ollaan täällä Helsingissä Itämeren niin kuin, pohjoisrannalla, kaverit on siellä Tallinnassa Itämeren etelärannalla ja siellä on niin kuin jokaisella on sama veroprosentti lähtökohtaisesti, 20%. Ja meillä se progressio kiristyy tällä tavalla. Ja molemmat on niin kuin omasta mielestä oikeudenmukaisia. Jossain kohtaa siinä Itämerta on semmoinen kohta, että tasavero kääntyy oikeudenmukaiseksi progressioksi. No tämä on tämmöinen juttu, mutta olennaista on se, että työn verotus on pakko niin kuin saada matalammalle tasolle, ja se on erityisesti tämän niin kuin, kiristyvän progression kohdalta tehtävä. Suurin osa puolueista tällä hetkellä, nekin, jotka haluaa alentaa verotusta, niin naamioi sen semmoiseen, niin kuin, että pidämme tärkeänä kaikissa tuloluokissa tehdä tämmöisiä veronalennuksia. Kaikki tuloluokat ei edes maksa valtionveroa. Niin, se ansiotulovero, niin se on noin 20 tonnia se raja, missä sitä ruvetaan edes maksamaan. Jos puhutaan pienituloisista, eli
puhutaan nyt esimerkiksi nyt vaikka siivoojasta, joka saa alle 2 tonnin kuukausiliksaa, niin hän ei maksa mitään ansiotuloveroa. Valtion, miten siihen edes tehdään semmoinen niin tämmöinen veroloivennus sitten, siis joidenkin muiden puolueiden osalta? Tämä on juuri niin kuin se ongelma tai kysymyksen ydin, että valtion vero koskee vain niin kuin tietyn tuloluokan ylimeneviä, ja se on äärimmäisen progressiivinen. Ja niin kuin korjausliike sanoo sillä tavalla, että juuri tähän kysymykseen pitää puuttua ja painaa se progressio alas, jotta ihmiset voi omalla työllään vaurastua. Mutta tähän liittyy olennaisena osana tietyllä tapaa niin kuin perustulo. Siis puhutaan tästä, että onko se nyt sitten 550 € tai 600 € kuukaudessa, jonka kaikki saa, ja sitten se, niin kuin tavallaan niin kuin verotetaan veks. Niin tavallaan, mikä on teidän niin kuin tulokulma siihen? Tulokulma perustuloon. Niin. Joo, siis... Kun mä ajattelen näin, että sulla on se perustulo, ja sitten kun sulla alkaa tulee liksoja, niin tavallaan tulee se heti se vero, joka sitten niin kuin tavallaan, kun sä tienaat tarpeeksi, niin se tavallaan verotetaan se siis perustulon puolesta puhujilla on monta hyvää argumenttia, mutta niin kuin jostain syystä mä en ole niin kuin ihan lämmennyt sille ajatukselle, koska ajatushan on useasti se, että perustulo korvaa sitten niin kuin sosiaaliturvan tämän ja tuon. Kyllä. No siis ei korvaa itsellään ja itsestään. Ihmisen käyttäytyminen on sen kaltaista, että ei näin tapahdu. Se voi perustua niin kuin harhaluuloon tai ideologiaan. Mutta jos määritellään se näin, että se perustulo siinä tapauksessa, että sillä pyyhitään se koko hallintohimmeli mäkeen ja jengen niin tarvitsee kirjoittaa anomuksia päivät pitkät. Joo, ajatus on niin kuin sanoin, niin hyvä, mutta mä jotenkin niin kuin käytännön kannalta vähän niin kuin vierastan sitä, että sitä varmaan on kokeiltu jossain, mutta mä en ihan varma niin kuin toimiksi. Mitäs vielä tässä loiventamisesta, niin tuleeko tämä miljardi suoraan vuorineuvosten taskuun vai kehen tämä kohdistus? Joo, voi olla, että siitä niin kuin muutama euro menisi muutaman vuorineuvoksen taskuun, jotka ovat sitten niin kuin säkkikaupalla kantaneet taas valtion taskuun rahaa. Et kyllähän se kohdistuisi niin kuin tähän suureen keskiluokkaan. Niihin ihmisiin, jotka ansaitsee 3, 4, 5 000 € kuussa ja tämän työtelijäs ahkera keskiluokka on se, kenen se kohdistuisi, kenen veroja se madaltaisi ja mahdollistaisi työllä vaurastumisen. Mun mielestä niin kuin se on olennaista. Samalla tavalla kuin tässä osinkojutussa on se, että kaikki verotettaisiin samalla tavalla, kaikki vois vaurastua, niin tässä se, että kaikki voivat työllään vaurastua itse. No sitten oli Viron veromallin halusit ottaa käyttöön, mutta mikä on Viron veromalli? Pystyisit perkaa sen silleen oikein niin kuin taka tiukkaa läpi, että me ymmärrettäisiin siinä, että mitä Viro tekee oikein, mitä me kopioidaan sieltä ja tuodaan Suomeen? Viron veromalli koskee siis osakeyhtiöitä ja siinä tulosta verotetaan ainoastaan silloin, kun se jaetaan osinkoina ulos. Jos tulos jätetään yhtiöön ja investoidaan uudelleen kasvuun, niin sitä ei veroteta. No Suomessa taas niin kuin verotetaan tulosta, jaettiin se osinkoina tai ei, ja se johtaa sitten tavallaan niin kuin 2-kertaiseen verotukseen sekä yhtiössä että osingonsaajalla. Mutta tämä Viron veromalli jättää sinne yhtiöön enemmän rahaa kasvuinvestointeihin, ja silloin niin kuin, tavallaan semmoinen niin sanotusti eksponentiaalinen kasvua nopeuttava vaikutus, koska kun se raha jää verottamattomana sinne yhtiöön, sitä voi käyttää oma rahoitusosuutena ja ottaa sitten lainaa siihen päälle ja investoida ja se ruokkii kasvua. Nyt jos me katsotaan sitten, että mitä vaikutuksia tämmöisillä ajatuksilla on ollut. Otetaan 15 vuoden periodi. Suomessa bruttokansantuotteen nollakasvu finanssikriisin jälkeen, Virossa 50%. Viro tulee kovaa. Se tulee kuin pikkuveli Suomi Ruotsia kohde aikanaan, niin nyt pikkuveli Viro tulee ja menee jossain kohdassa Suomen ohi. Huolimatta siitä, että virolaiset on hirveän paljon ollut Suomessa Ruotsissa duunissa, mutta se talouden dynamiikka, jonka tämän kaltainen veromalli luo, niin se on raju. Et parin vuoden päästä nähdään se, että virolaiset leidit tulee tuosta laivalla tai helikopterilla Helsinkiin laittaa kynnet kynsistudiossa täällä, kun se aikaisemmin oli toistepäin. Tai sitten, että suomalaiset lähtee rakentamaan virolaisten talot tonne Tallinnaan. Niin
mitä siinä vaiheessa Suomi silleen, että miten tässä näin kävi, mitä tämä keikahti näin? Joo, tai sitten siinä voi käydä niin, että suomalaiset sijoittajat toteavat, että onkin mukavampi mennä sinne Viroon ja pitää sitä sijoitusyhtiötä siellä. Sitähän tapahtuu nyt jo. Ja tämä on siis niin kuin, tämä on sillä lailla jännä, niin kuin, meidän pitää ymmärtää tämä historiallinen perspektiivi, että 70-80-luvulla, kun Suomi rakensi tätä niin kuin verovaltiota, ja me jäätiin siihen koukkuun jumiin kiinni, niin virolaisethan oli silloin, niin kuin, ne oli toisenlaisessa maailmassa, ja ne niin kuin oppi inhoamaan sen kaltaisia rakenteita. Ja sitten ne pääsivät 30 vuotta sitten aloittaa aika lailla puhtaalta pöydältä, ja ne ei koskaan niin kuin menneet siihen vipuun, jossa rakennetaan liian suurta niin kuin julkista ja valtiota, ja ne pääsivät niin kuin monessa asiassa niin kuin suoraan digitaalisiin malleihin kiinni ja pitäneet sen talouden dynaamisena. Totta kai siellä on niin kuin omat haasteensa ja kaikki, mutta toi mitä äsken puhuttiin vaikka sote-mallista, niin ne ei ole koskaan lähtenyt rakentamaan tällaista DDR-tuliaista, mikä meillä on, vaan ne on pannut ne yrittäjät sieltä hommiin. Mutta eikö tämä ole vähän niin kuin Suomi toisen maailmansodan jälkeen? Että sen ensimmäiset 30 vuotta, kun me päästiin sinne 70-luvulle, niin se oli just tätä, mutta sitten kun elintaso tavallaan nousee tiettyyn pisteeseen ja veitsi ei ole kaikkien kurkulla koko ajan, niin tavallaan yhteiskunta hakee tällaista pullanmössöytymistä vähän. Joo, varmaan niin kuin pitkässä kaaressa niin tällaisia ilmiöitä tulee ja niin kuin, meillä tämä on niin kuin mennyt vähän niin kuin kaikilla sektoreilla siihen, että jos me nyt ajatellaan vaikka jotain, mikä koskisi kaikki, vaikka asuntoja. Ajatellaan nyt niin kuin asuntoa. Niin mikä kun rakennetaan uusi talo, niin mistä maksetaan silloin? Uuden asunnon kustannuksista 46% on veroja ja veroluontoisia maksuja. 46%. Eli veroja, alveja, mitä kaikkea siinä? Työn veroja, alveja ja sitten on erilaisia niin kuin vakuutusmaksuja, sosiaalimaksuja vastaavia. Niistä muodostuu niin kuin 46%. No sitten kun me ajatellaan sitä, että jos ajatellaan, että sulla on 300 000 asunto, niin sulla on melkein 150 000 siinä niin kuin näitä. Ja Suomen pitäisi pelkästään rakentaa asuntoja, niin tämä talous olisi turvattu täällä. Pelkkiä asuntoja vaan. Joo, niin tulisi paljon verotuloja. Kyllä. Mites hei tässä tulopuolella, niin sitten oikeasti leikataan koko lainanotto pois. Eli nyt normaalibudjetissa tälle vuodelle, niin se on niin kuin reipas 8 miljardia pitäisi ottaa uutta lainaa nettona, mutta teidän varjobudjetissa niin siitä hankidutaan eroa, että vedetään tämä niin jiiri, että ei tarvita uutta lainanottoa. Joo, tämä on tärkeä juttu. Siis niin kuin tämä velkaantuminen on iso ongelma. Me on 15 vuodessa 119 miljardia otettu lisää uutta velkaa. Ja nyt hallitusbudjetissaan oli 8 miljardia alijäämän, eli 8 miljardia lisää velkaa. Ja pääoppositiopuolueen niin kuin paheksui sitä, että 8 miljardia on ihan hirveästi lisää velkaa. Meidän mielestä 7 miljardia ollaan aika marginaalissa. No me tultiin sitten tällä, että niin kuin nolla. Ja se perustuu siis niin kuin muutamaan asiaan, että se perustuu tiettyihin kustannusten karsintaan, mutta sitten se perustuu toisena komponenttina siihen, että käynnistetään tämmöinen niin kuin yksityistämisohjelma, eli rakennemuutoksia, joilla valtion suureksi paisunut taseomistus aletaan keventää sitä. Sama kunnissa, mutta tässä kohdassa valtiossa. Ja valtiolla on niin kuin pelkästään pörssiyhtiöissä kiinni joku 30 miljardia suunnilleen, ja niistä isosta osasta on niin kuin eduskunnan siunaus luopua 100% asti. Sitten valtiolla on niin kuin kiinteistöissä ihan valtavasti rahaa, ja näistä niin kuin pitäisi käynnistää yksityistämisohjelma, jolla me kevennettäisiin valtion tasetta ja sitä kautta valtion kuluja ja luotaisiin lisää niin kuin yksityistä yrittäjyyttä niin kuin näistä valtio-omistuksista kuin sitten myös niin kuin kuntien omistuksista. Eikö tuo kuitenkin vähän tämmöinen one-off-juttu tämä? Ei missään tapauksessa. Ei missään, se on alku jollekin. Kuitenkin, että jos nyt myydään, niin jossain vaiheessa myyminen loppuu, että se on melkein sama kuin velanotto, eikö näin? Ei ollenkaan. Siis sehän on niin kuin nimenomaan taseen ja tämän niin kuin omistuksen rakenteellinen muutos.
valtiolla on sen verran niin kuin omaisuutta, että me niin kuin jos tämän tyyppinen yksityistämisohjelma käynnistetään, niin voidaan tehdä niin kuin tämä ja seuraava vuosikymmen ja saada tuloja sieltä, mutta myös samalla keventää kaikki ne kulut, mitkä liittyy vaikkapa sen kiinteistökannan korjaamiseen, ylläpitoon ja niin edelleen. Ja sitten toisaalta niin koko sen saman ajan pitää niin kuin kaikkia valtion menoja laskee. Jos me halutaan luoda sellainen, mitä mä kuvasin alussa, sellainen niin kuin länsimainen keski-eurooppalainen demokratia, jossa on kohtuulliset verot, kohtuulliset tulonsiirrot, niin me ollaan noin 20 miljardin euron päässä siitä. 20 miljardia. Tuloja, veroja, menoja alas. Se on niin paljon, että sitä ei tehdä kerralla, sitä ei tehdä 2 vuodessa, ei 4 vuodessa, mutta se voidaan tehdä muutamassa vuosikymmenessä. Eikö se ole, valtion budjetti on tällä hetkellä noin 80 miljardia, ja siitä 20 miljardia pois, niin me päästään tämän nykyisen hallituksen edeltävään burn rate, joka oli noin 60 miljardia. Kun ollaan tarkkoja, niin me puhutaan siis julkisista menoista, ja silloin otetaan mukaan valtiokunnat ja sosiaalirahastot. Ja siitä sit osa tulee valtion, osa kuntiin ja näin edelleen. Ja valtion osalta me puhutaan helposti niin kuin sellaisesta 10-15 miljardista niin kuin pidemmän aikavälin niin kuin sopeutusta. Sote-uudistus sotkee, että sitä ei voi sitä vanhaa 60 verrata siihen. Ei voi Joo. suoraan, mutta niin kuin tämä koko julkinen on se 20. Okei. Tuloja vähän nipsastaa, mutta sitten on niin kuin menopuolet. Valtiolla ihan jäätävä määrä turhaksikin laskettavia menoja, ja te olette löytänyt omasta listastanne samat 4,7 miljardia tämmöisiä menon leikkauskohteita, mutta osa myös vähän niin kuin panostatte, että kaikki ei ollut pelkkiä leikkauksia, vaan sinne tuli myös niin kuin panostuksia tiettyihin teille tärkeiksi nähtyihin kohteihin. Niin esimerkiksi siellä eniten oli tarkoitus vissiin nipsasta kuntien valtionosuuksista ja näistä sote- ja hyvinvointialueista, niin eli te laittaisitte vähän laihikselle näitä. Joo, kyllä. Että jos me mennään tähän maailmaan, niin nythän tässä takavuosina niin kunnat ylikompensoitiin aika rajustikin. Korona-aikana puhutaan niin kuin miljardin ylikompensoinnista. Ja sitten toinen asia on se, että valtio pystyy valtion osuuksillaan myös niin kuin luomaan kunnille kannustimia tehostaa omaa toimintaansa. Et jos sieltä tulee niin kuin automaatiksi se, että mitä tarvitaan vuodesta toiseen, niin siinähän ei ole insentiiviä. Niin, Manulle illallinen saapuu sitten rahat joka vuosi. Tässä meidän ajatuksessa tulee tämä niin kuin kuntien osuuksien niin kuin leikkaus sitten 2 kautta. Toisaalta sitä kautta, että me on just ylikompensoitu, ja sitten toisaalta sitä kautta, että luodaan kannustimet tehostaa sitä omaa toimintaa. Ja siinä on myös niin kuin vähän sellainen ajatus, että kunnat omistaa muistaakseni noin 2100 liiketoiminnallista yritystä. 2100. Niistä osa voi olla hyvinkin niin kuin strategisia, niin kuin vaikka joku Helen Helsingissä energialaitos, mutta suurin osa niistä niin kuin laittaa ruokaa tai siivoo kiinteistöjä tai huoltaa niiden noita IV-järjestelmiä. Ja näille yhtiöille, niiden asiakkaille, niille henkilöstölle olisi varmaankin oikein hyvä, jos ne yksityistettäisiin. Kunnat vapautuisi niiden kustannuksista, kunnat vapauttaisi pääomia, ne yhtiöt, niiden asiakkaat ja henkilöstö saisi uuden kasvumahdollisuuden kehittyä johonkin muuallekin kuin vaan niin kuin vaikkapa sen kunnan kiinteistöjen huoltoon. Sillä olisi talouteen ihan valtavasti dynamiikkaa. Pelkästään tämä in-house-markkina on jo 20 miljardin markkina, ja sellaisten vapauttaminen, niin ne loisi ihan valtavasti lisää markkinataloutta julkisesta taloudesta. Siellä on hirveästi tehottomuutta. Joo, ja semmoista rakennetta, joka niin kuin, se on niin kuin sosialistista rakennetta sen sijaan, että se olisi markkinatalousrakennetta. Eli vähemmän valtiota ja enemmän vapautta. Mä olen sellainen sanonta, että enemmän elämää, vähemmän verovaltiota, ihminen keskiöön. Ja tämä edustaa just sitä. Mutta miten sä sanot niille, jotka nyt tavallaan sitten kuitenkin on ollut, sanotaan nyt, koko ikänsä valtiolla töissä, vaikuttanut valtiolla, esimerkiksi tällaisessa niin kuin ilmanvaihtofirman puikoissa jossain kunnassa, ja sitten sä sanot, että hei, että nyt sitten niin yksityistään toi firma, että nyt sä joudut niin kuin markkinaehtoisesti näitä hommia tekemään. Siellä alkaa pelottaa ihmisiä.
Alkaako siinä? Alkaa, niin. Voi olla, että joitakuta alkaa pelottaa. Jotkut voi nähdä sen mahdollisuutena. Sehän on niin kuin myönteinen asia, että se firma voi lähteä kasvamaan ja kehittymään. Sen ei tarvitse enää vaikkapa toimia vain vaikkapa hypoteettisesti vaikkapa Kauhavan kaupungin kiinteistöjen parissa, vaan se voi laajeta vaikka etelä-pohjanmaalaiseksi yritykseksi, valtakunnalliseksi yritykseksi. Hakea rahoitusta ja ostaa muiden kuntien IV-firmat ja kasvaa isoksi ja hakea skaalaetuja. Ihmisten palkat ei olisi enää mitään niin kuin julkisen sektorin palkkaluokkapalkkoja, vaan ne voisi niin kuin kehittyä sen mukaan, miten yhtiö kasvaa ja kehittyy. Menettääkö joku 9 viikon kesälomansa tässä muutoksessa? Eihän saavutetuista edusta tingitä. Niin, menettää 9 kuukauden kesäloman, mutta arvaas, kun voi niin kuin paikallisesti sopia, että pitää 6 viikkoa kesälomaa ja 3 viikkoa talvilomaa. Okei. No sitten oli isosti kanssa leikkauksia kehitysyhteistyö sekä avustus- että lainamuotoiseen sekä maahanmuuton kustannuksiin. Niin sieltä nipsastaa menoja, niin mihin nämä niin kuin vaikuttaa? Huomaako suomalainen, että sieltä nyt otettiin näitä valtionmenoja pois? Tämä niin kuin, tämä kehitysyhteistyö on niin kuin sillain isokin kysymys siinä mielessä. Me puhutaan tosi isoista rahoista. Miten isoista? No siis me puhutaan niin kuin miljardin rahoista. Ja nyt sitten, siis se on esimerkiksi suurempi tai samaa suuruusluokkaa kuin poliisin kaikki menot. Kehitysapu. Joo. No saadaanko sillä mitään aikaisemmin? Nyt sitten niin, mä en muista, oliko se Mauno Koivisto, kun joskus kauan sitten sanoi, että älkää me koskaan niin kuin velaksi kehitysyhteistyötä tehkö. Että sen verran niin kuin pitää olla sitä niin kuin oman kansallisen edun näkökulmaa siinä. Ja nyt kun me ollaan tämmöisessä tilanteessa, että meillä on 10 miljardia vuodessa eletään velaksi. Kotipesä ihan homeessa. Niin ei ole niin kuin perusteita painaa maailmalle sitten ihan hirveästi. Ja kehitysyhteistyökin on sellainen, että sitä ei aina voi vaan nostaa ja kasvattaa, vaan sitä pitää pystyä arvioimaan niin kuin osana sit meidän omia niin kuin mahdollisuuksia. Ja nyt meidän mahdollisuudet on paljon pienemmät kuin mitä ne oli 20 vuotta sitten, ja sen takia me halutaan, että se kehitysyhteistyöpotti arvioidaan ja nostetaan sitä niin kuin rimaa sillä, että arvioidaan kriittisesti ne hankkeet, että tämä niin kuin mikä sai viime vuonna paljon huomiota, tämä kirgisialainen tupakkalakon kannustin, niin eihän oikeasti sellaisia hommia voi niin kuin kehitysyhteistyörahalla. Mutta silloin kun on liikaa budjettirahaa käytössä, niin tämmöistä tapahtuu. Joo, ja sitten tulee just tämä elementti tietysti, että kun viime vuonna oli näin paljon, niin sitten inflaatio siihen päälle. Ja sitten. Ja nythän on jotain uusia selvityksiä jossain Afrikassa, missä rahat on mennyt jollekin päällikölle ja mitä ikinä. Et vaikuttaa siltä, että me niinku, siis varsinkin tällä puolella niinku tunaroidaan näitä asioita, että jos me nyt sitten niinku tämän tyyppistä niinku toimintaa tehdään, niin eikö siinä voisi niinku tavallaan lähteä siitä, että maksimoidaan myöskin se impakti, se vaikutus siitä rahasta ihan niinku kylmän rauhallisesti, että okei, että jos me tällaista tehdään, niin katsotaan kaikki vaihtoehdot, mitä on pöydällä, valitaan sieltä joku, jolla on mahdollisimman paljon vaikutusta, mutta nyt sitten korjausliikkeen näkökulmasta ei velaksi kuitenkaan, että vasta sitten, kun ei tarvitse velaksi elää. Joo, ja niin kuin nyt tässä on huomioarvosta se, että me on niin kuin pienennetty sitä kehitysyhteistyöpottia merkittävästi tässä meidän vaihtoehtobudjetissa, ja me vaihtoehtobudjetissa emme elä velaksi. Että se on niin kuin merkityksen arvosta. No sitten se oli toinen näkökulma, oli se maahanmuuttonäkökulma. Niin puhutaanko tässä pakolaisista maahanmuuton osalta vai työperäisestä? Joo, sekä että. Siis niin kuin meidän mielestäni tämä maahanmuuttojuttu pitäisi nyt miettiä sillain, ihan oikeasti tavoitteellisesti. Tämä on niin kuin jotenkin tällä hetkellä sellaista, että se maahanmuuttopolitiikka seilaa niin kuin vähän näiden globaalien niin kuin liikkeiden mukaan, miten sattuu. Ja meidän pitäisi miettiä, mitä me täsmälleen ottaen haluamme työperäiseltä maahanmuutolta. Eli minkä ikäistä, mistä maasta, kuinka monta? Joo, kyllä. Ja siis meidän pitäisi olla niin kuin tavoitteellisia siinä. Ja meidän pitäisi tehdä jopa niin,
että vietäisi se niin pitkälle, että vaikkapa Migri, maahanmuuttovirasto, niin tavoitteellistettaisiin siten, että mitattaisiin vaikkapa maahan muuttaneiden luomaan verokertymää seuraavan 3, 4 ja 5 vuoden aikana. Ja sitten Migrin määrärahat riippuisi vähän niin kuin tästä, jolloin Migrillä olisi kannustin nopeasti hoitaa maahan sellaisia osaajia, joita yritykset tarvitsee, joita Suomen kasvu tarvitsee ja sitä kautta generoi verovaroja. Ja Migrillä olisi tämmöinen niin kuin kannustin siihen. Sitten vastaavasti toisinpäin, niin meidän pitäisi miettiä, että halutaan tässä on kysymys siis niin kuin houkuttelevuudesta globaalisti. Minkälaista porukkaa tänne houkutellaan ja kenelle me ollaan kilpailukykyinen. Meidän pitäisi olla nykyistä paljon kilpailukykyisempi tässä äsken kuvatussa maailmassa ja sitten vähemmän kilpailukykyinen taas sitten niin kuin siinä niin kuin ikään kuin sosiaaliturvamaailmassa. Ja silloin voitaisiin rakentaa tämmöistä tavoitteellista maahanmuuttopolitiikkaa sillä tavoin, että asetettaisiin mitattavia tavoitteita sekä työperäiselle maahanmuutolle vaikkapa verogeneroinnin kautta, mutta sitten taas tänne toiselle puolelle myös niin kuin kulugeneroinnin kautta ja pyrittäisiin niin kuin leikkaamaan sitä. Eli maahanmuuttopolitiikkaa pitäisi tavoitteellistaa ja johtaa, ja se on niin kuin se kantava ajatus tuossa meidän varjobudjetissa. Eli tulospalkkiot tai migreeni Migrille, niinkö? Näin voisi sanoa. Joo. Mutta siis lähtökohtaisesti kuitenkin niin kuin selkeyden vuoksi, niin siinä mielessä niin kuin, mahdollisesti erilainen tulokulma kuin perussuomalaisella, että ollaan ehdottomasti ottamassa porukkaa tänne, mutta että se tavoitteellistetaan. Suomi tarvitsee yritteliäitä ihmisiä, jotka tuo tänne niin kuin osaamista, yrittäjyyttä, tai taitoa, työntekemistä, hyvinvointia, kasvua. Ja sitten sellaisia ihmisiä, jotka niinku, ikään kuin hyväksyy myös nämä meidän arvot ja tämän maailman. Me ei ole niinku sillä tavalla niinku perussuomalaiset ehkä niinku on kovin jyrkkä tässä, vaan me haluttaisiin niinku nähdä nämä kaksi niinku eri kulmaa, että tämä maahanmuutto, joka generoi tänne lisää, ja sitten toisaalta se maahanmuutto, joka niinku maksaa ja aiheuttaa pulmia, ja nämä molempia pitäisi niinku johtaa tavoitteellisesti. Vielä tästä, että haluatteko te porukka, joka ilmestyy Suomen rajalle ja sanoo, että asulum ja haluaa hakea turvapaikkaa täällä, vai haluatteko te mennä sinne pakolaisleirille katsomaan siellä, tekee niin kuin pällitestit niille ihmisille, että ketä me otetaan sieltä, että ei kukaan tämmöinen niin kuin yrittelijässä, että tämmöistä niin kuin rusinat pullasta valikoimista, vai miten tämä niin kuin käytännössä tapahtuu? Käytännössä tarkoittaa tietysti sitä, että kun tämä työperäinen maahanmuuttohan ei tule niin kuin pakolaisleireiltä, vaan se tulee vaikka niin kuin Piilaaksosta tai Ruotsista tai Lontoosta tai Frankfurtista tai jostain. Meidän pitää olla siinä maailmassa kilpailukykyinen. Joo. Ja sitten taas niin kuin tämä toinen puoli, niin meillä pitää olla riittävän niin kuin korkeat kriteerit, että meidän niin kuin kantokyky globaaleilla, niin kuin, nyt on globaalit kansainvaellukset menossa, niin meidän kantokyky on rajallinen ja meidän tulee tunnustaa se ja meidän tulee niin kuin asettaa riittävän korkeat kriteerit. Miten se voi olla? Miten me saadaan sitä laatua sieltä, siis pakolaisista? Mä tarkoitan sitä, että he on niin kuin tosi nopeasti sitten integroituu tänne ja pääsee työelämään ja oikeasti rupeaa sitten... Onko tämä siis niin kuin, onko tämä niin kuin, se kuulostaa pahalta, jos niin kuin humanitaarisesta niin kuin maahanmuutosta puhutaan niin kuin siitä, että käydään poimimassa rusinat pullasta, että onko tämä enemmän, ja nyt jos se on näin, niin fine, mutta onko tämä enemmän sitä, että tavallaan ehdollistetaan sitä myöskin humanitaarista, että tulkaa tänne, mutta oppikaa kieli, hyväksykää maan tavat, käyttäytykää ihmisiksi. Jos te alatte rettelöimään, niin se tarkoittaa sitä, että te joudutte lähteä, nyt te saatte niinku paluulipun käteen ja sitten se on sayonara. Toki tai vai kumpaa tämä on niin sanotusti? Toki niin kuin monimuotoinen seikka eikä ole niin kuin yhtä näin, mutta meidän niin kuin mun mielestä meidän tulee niin kuin nostaa niin kuin kynnystä rajaa, meidän tulee olla niin kuin vaativampia, meidän tulee edellyttää asioita. Niin kuin, mä oon niin kuin aika huolissaan nyt esimerkiksi tästä koulusta. No se on ihan kaput koko koulu. Että ajattelen näitä niin kuin ennen niin ylpeitä PISA-tuloksia. Virossa ne saa huipputulokset ja Suomi laahaa perässä ja kyllä. Ja nyt niin kuin yksi sellainen iso juttu, mikä tässä on, niin tämä nykyinen hallitus niin kuin pidensi oppivelvollisuus
ikää 2 vuodella. Tässä ihan hiljan ja sehän niin kuin nyt johtaa sit siihen, että niin kuin välittömästi se johtaa siihen, että nuorisotyöttömyyden luvut kaunistuu, kun ne ihmiset ei olekaan niin kuin työttöminä työnhakijoina, vaan he ovat koulussa. No mitä se tarkoittaa sitten koulun kannalta, niin jos on koulumotivaatio, niin hyvä, mutta kaikilla ei ole. Kaikille ei ole ja silloin se johtaa siihen, että koulujen työrauha ja opettajien työrauha heikkenee. Tämä ilmiö on nyt tapahtunut. Jos puhut opettajien kanssa, niin he kertoo siitä, että kouluissa on levotonta, rauhatonta ja se oppimisympäristö heikkenee. No nyt se, mitä niin kuin meidän mielestä pitäisi tehdä, niin pitäisi purkaa tämä oppivelvollisuusiän pidennys. Meillä on tämän pidennyksen jälkeen yksi Euroopan pisimmistä oppivelvollisuuksista. Ja pitäisi purkaa se, ja ne vapautuvat resurssit tulisi kääntää siihen, että alakoulussa, jossa opitaan lukemaan, kirjoittamaan, laskemaan, niin satsattaisiin siihen sillä tavoin, että kaikki, olivat he niin kuin syntyperäisiä suomalaisia tai maahanmuuttavia, niin saisi nämä perusjutut mahdollisimman kovaksi. Ja sieltä se homma lähtee. Ja sitten taas niin kuin siinä myöhemmässä vaiheessa, kun tullaan, niin ei kaikille maistu lukio-opiskelut tai muut. Me pitäisi sieltä taas niin kuin vaikka oppisopimuskoulutukseen pystyä satsaamaan, mutta olennaista olisi se, että ei väkisin tämmöistä niin kuin pitkää oppivelvollisuutta ja ne resurssit sinne alakouluun, missä ne perusteet opitaan. Eli tästähän on ollut paljon puhetta Suomessa, että meillä on niin kuin tarvetta saada jengiä nopeammin töihin ja tavallaan siis tämän oppivelvollisuuden pidentäminen on just päinvastaiseen suuntaan vie ja sitten myöskin se, että maailmalla niin just niin kuin lähtökohtaisesti näet, jos sä oot joku senior vice president paikkaa haet, niin se minimivaatimus sun koulutuksen osalta on se kandin paperit eikä maisterin paperit. Että tavallaan me ollaan tällä, että niinku, et tietyllä tapaa vähän eikä ylikoulutetaan jengiä, että eikä siinä mitään, että jos jengi haluaa opiskella maisterin paperit, niin fine, mutta että me ollaan vähän tällaisessa niin kuin, ylinkoulutettavuusmoodissa tietyllä tapaa, että 30-vuotiaana valmistaudutaan ja siinä meni jo niin kuin 10 vuotta tehokasta työaikaa. Koulutus on tärkeää ja se on mielestäni hirveän tärkeää se, että meillä on niin kuin sellainen koulutusmahdollisuus, että kaikki sosiaalisen liikkuvuuden ja kaiken muun takia. Se on niin kuin oikeasti tärkeää ja näin. Mutta sitten samaan aikaan niin voi olla, että meillä on niin kuin ainakin joillakin yhteiskunnan sektoreilla niin kuin työkokemusta arvostetaan vähemmän kuin koulutusta. Mielestäni niin kuitenkin niin kuin, eihän sun oppiminen lopu siihen, kun sä 24-vuotiaana valmistut jossain, vaan sittenhän se vasta niin kuin alkaa ja kehittyy. Mutta se on niin kuin mun mielestä niin kuin hyvin tärkeää, että meillä on tämmöinen niin kuin koulutusjärjestelmä, joka mahdollistaa. Että mä oon itse asiassa hyvä esimerkki siitä, että ei ole kuin yksi sukupolvi sitten, kun faija lähti tuolta evakkoon ja yksinhuoltaja äiti ja 3 lasta ja sitten se jotenkin kävi. Lähti se oli mistä evakkoon? Karjalan Kannakselta aikanaan niin kuin sotaa pakoon ja sitten jotenkin se onnistui tässä systeemissä lukemaan itsensä diplomi-insinööriksi ja pääsi ihan hyviin hommiin ja sitten meikäläinen jatkanut siitä ja nyt niin kuin istuskelen tässä Rahapodin sohvalla miettimässä, kuinka Suomea kehitetään. Ja siis tämmöiset niin kuin kehityspolut yhden sukupolven aikana niin ei välttämättä olisi mahdollisia, jos meillä olisi kauhean niin kuin voimakas luokkayhteiskunta. Että näissä on iso arvo. Niin sä oot syntynyt tähän kastiin. Eliitti on tässä kastissa, tässä on monta kastia välissä, sä et ikinä tule nousee sinne, niin onneksi ei ole näin. Joo, just näin, että pitää olla mahdollisuuksia. No sitten vielä yritystuet, valtionhallinnon säästökuuri, Yle, puoluetuki, tämmöistä, että siellä on paljon läskiä, mitä te isolla, onko se juustohöylä vai onko se oikeasti tämmöinen sapeli, millä te leikkaisitte niitä pois? Tai kirurgin veitsellä poistatte sappikivet. Siis niin kuin mä sanoin, että pitää saneerata ja sitten rakentaa tulevaa. Ja saneeraus harvoin onnistuu niin kuin juustohöylähommalla. Joskus näin, mutta ei aina. Tässä kohdassa niin pari, mitä tuli tuossa listassa, niin aletaan vaikka niistä yritystuista sitten. Niin mä olin itse asiassa silloin, kun oli tämä Pekkarisen työryhmä, parlamentaarinen työryhmä,
joka otti tehtäväkseen löytää ne, että mistä karsitaan. Ja mä olin sitten niin asiantuntija kuultavana niin kuin yrittäjänä, yritysjohtajana siellä ja niin kuin esitin niin kuin oman näkemyksen silloin. Mutta kyllä se on jäätävän vaikeaa, niin kuin, kun joka asiasta tulee aina se mun edunvalvonta. Se on niin kuin poliittisesti tosi vaikea tehtävä. Mutta sitten taas niin kuin faktisesti, niin kaikista yritystuista niin kuin tuon TEMin oman arvion mukaan, niin suunnilleen 90% on tällaisia niin kuin säilyttäviä yritystukia, joiden tarkoituskaan ei ole niin kuin uudistaa elinkeinoelämän rakenteita tai muuta, vaan ikään kuin vaan niin kuin säilyttää jotain kuten esimerkiksi erilaisia kuljetustukia, asumisen tukia, tällaisia, siis näistä tietysti pitäisi niin kuin pyrkii niin kuin painaa niitä alas. Meidän niin kuin ajattelussa taas sitten niin sellaiset niin kuin rakennemuutoksia niin kuin stimuloivat jutut ja vaikka Business Finlandin kaltaiset toiminnot, niin ne on niin kuin ihan hyviä juttuja. Okay. Ei niistä niin kuin, me tullaan niin kuin sellaisiin kysymyksiin siinä, että ajatellaan vaikka suomalaista niin kuin yrittäjyyttä ja PK-yrittäjyyttä. Jos he haluaa niin kuin avata vaikka niin kuin viennin. Niin, se oli iso ponnistus siinä. Se on iso ponnistus ja sitten on vaikka Englannissa asiakas ja siitä skabaa sitten suomalainen ja saksalainen. Ja niin kuin Business Finlandilla on sellaisia palveluita, että ne pystyy rahoittamaan sen englantilaisen asiakkaan ostamaan tämä suomalainen palvelu. Tai Finvera. Joo, ja saksalaisilla on samanlaiset instrumentit käytössä. Nyt jos me niin kuin vedetään sitten vaikka Business Finlandin päälle ruksi, niin sehän johtaa sitten siihen, että okei, Saksan kaverilla on kilpailuetu. Niin tavallaan ei mun mielestä niin kuin kannata niin kuin ihan niin kuin omaan polveen ampua. Eli pitää olla vähän niin kuin kilpailijamaiden tasolla tämän tyyppiset tukimallit. Pitää olla sillä niin kuin hereillä siinä ja niin kuin pärjätä siinä kisassa, että sä voit olla oikeassa, mutta ei sun kannata silti hävitä. Että pitää olla sillä lailla pragmaatikko noissa. Sitten siellä on paljon just taas niin kuin sitä toisen tyyppistä asiaa. Et mun mielestä niin kuin esimerkiksi koko yritystukiin kuuluu myös tämä niin kuin asumisen tukimaailma. Niin siellä on ihan valtavasti niin kuin tekemistä. Et siellä on niin kuin, tämä valtion tukema asuntotuotanto, niin se velkapotti on muistaakseni joku, olisiko se 16 miljardia tällä hetkellä. Jos sä laitat rinnan 2, jotka rakennuttaa vuokrataloja, sä teet, sulla on 50% omaa pääomaa ja 50% lainaa, ja nämä on 95% vivutettuja. Eli käytännössä niin kuin se 16 miljardia, siitä puolet, 8 miljardia, on ikään kuin oman pääoman ehtoista fyrkkaa ja ilman mitään tuottoa. Eli tavallaan tämän tyyppiset rakenteet pitäisi purkaa. Näitä on ihan valtavasti suomalaisessa yhteiskunnassa syntynyt. Miksi ne on syntynyt? Ne on syntynyt, esimerkiksi tämä rakenne on syntynyt aikanaan sen takia, että tämä on hyvä kysymys, me pitää ymmärtää se. Tämä on syntynyt sen takia, että 60-70-luvulla tämmöisiä niin kuin esimerkiksi asuntorakentamisen vaatimia pääomia ei ollut oikeastaan missään muualla kuin valtiolla ja sitten ehkä kunnilla, julkisilla toimijoilla. Ei ollut silloin. Sitten samaan aikaan niin oli nopea maalta muutto, korkeat korot ja riskit ja kaikki se, ja ihmiset muutti kaupunkeihin ja piti rakentaa nopeasti. No taas niin kuin tänään ollaan ihan toisenlaisessa tilanteessa, että tavallaan niin kuin pääomia asuntojen rakennuttamiseen ja omistamiseen, niin niitähän on paljon tarjolla sekä kotimaisia niin kuin yksityisiä, kotimaista eläkejärjestelmää, ulkomaisia toimijoita, monenlaisia toimijoita. Ei niin kuin ole enää samanlaista tarvetta, mikä oli joskus aikanaan, mutta se rakenne on edelleen pohjimmiltaan se sama. Me ollaan juututtu jonnekin 80-90-luvulle ihan täysin tässä Suomessa. Hirveän monessa asiassa. Niin tämä on ehkä niin kuin Suomen taudin niin kuin sellainen juurisyy, että me ollaan edelleen niin kuin kaikessa niin kuin tässä yhteiskunnan rakenteessa, eläkejärjestelmässä, verotuksessa, asumisessa, kaikessa, niin jossain semmoisessa maailmassa, joka luotiin 60-, 70-, 80-luvulla, ja se maailma on pyörinyt taas niin kuin
hyvin toisenlaiseksi. Mennyt eteenpäin eri suuntaan. Mutta me ei ole niin kuin pystytty elämään sen mukana ja sen takia me tarvitaan nyt niin kuin isoja rakenteellisia muutoksia, joita mekin on niin kuin avattu tuossa meidän vaihtoehtobudjetissa. Miten iso se valtion tai julkisen puolen tekeminen on BKT:stä? Siis julkiset menot on Suomessa jo noin joku 57-58% suhteessa BKT. Et se ei ole suoraan se on vaan niin kuin suhdeluku. Niin. Ja sellaisena me ollaan muistaakseni Euroopan toiseksi suurin. Mä oon kutsunut tätä semmoiseksi sosialismimittariksi, että mitä suurempi osuus niin BKT suhteutettuna julkisiin menoja, niin sitä enemmän sä oot sosialistinen ja me ollaan Euroopan kakkonen niin. Siinä. Euroopan maat laitetaan listaukseen. Ykkösenä DDR ja Suomi tulee heti perässä siinä. Mitäs vielä panostuksia? Te kuitenkin laittaisitte vähän niin kuin turvallisuuteen, jos olisi poliisi ja omaishoitajat ja sähkön hintatuki, tämmöisiä aitemeita löysin tästä, niin ei pelkkiä leikkauksia, vaan myös tätä niin kuin dynaamista panostusta tiettyihin kapeikkoihin vai? Joo, siellä on siis niin kuin kahdenlaisia panostuksia. Poliisin toimintamenot on jotain 800-850 miljoonaa suunnilleen vuodessa. Ja me oltaisiin niin kuin tuomassa sinne vajaan 10% lisäys perustuen siihen, että tämä turvallisuusympäristö on aika lailla muuttunut. Kaduilla ei ole niin turvallista enää kuin mitä oli joku aika sitten. Ja meillä on Euroopan vähiten poliiseja per capita. Euroopan vähiten. Ja niin kuin me on oltu lintukoto, hyvä niin, ei olla enää, ymmärrettävä ja siksi lisättävä panostuksia sisäiseen turvallisuuteen, poliisiin. No tämä on niin kuin yhdenlaisia panostuksia. Sitten toinen, mitä siellä on, niin on taas sitten nämä niin kuin veroluontoiset asiat, joilla me puhuttiin, että me pyritään yrittäjien, yksityissijoittajien ja niin edelleen verotusta, palkansaajien verotusta painaa alas, jotta talouteen syntyy dynamiikkaa, syntyy kasvun ja investoinnin kannustimia. Ja niin kuin tässä on pari kertaa sanonut sitä, että julkinen talous on niin kuin saneerausvaatimuksen alla, sitä pitää saneerata, mutta sitten samaan aikaan pitää rakentaa sitä tulevaa parempaa. Ja nämä on niitä satsauksia, millä rakennetaan sitä tulevaa parempaa. Ja huomionarvoista on se, että tuossa vaihtoehtobudjetissa on samanaikaisesti satsattu, leikattu ja ajettu alijäämä velkaantuminen nollaan. Toi on sellainen Mutta se on kuitenkin niin, että se että se kun kaikki laskee yhteen, niin tämä toimii tämä paletti. Että se ei ole vaan sillä tavalla otettu vähän tuolta ja laitettu vähän tonne, vaan se nettomääräisesti sitten toimii. Joo, se pelittää. Ja toi on sellainen, näin yritysjohtaja tuon tekisi. Niin. Onko tästä vielä tässä omaishoitajista, niin tarkoitus lähettää nyt ne soten päivystykseen juuttuneet mummot kotiin hoidettavaksi vai mikä tyyppinen muutos tässä nyt olisi? No siis omaishoito on sillain, ensinnäkin se on yhteiskunnan kannalta tosi tehokasta. Se ei vaadi infrastruktuuria, se ei vaadi koneita, laitteita, rakennuksia. Mutta eikö se vaadi sitä, että sitten työtä tekevät joutuu jäämään himaan? No välttämättä aina työtä tekevät ei ole, että se voi olla niin kuin esimerkiksi eläköityneet puolisot, joista toinen on vakavasti sairas ja he tekee valtavan niin kuin hyvää työtä ja niin kuin me niin kuin on haluttu kannustaa sitä. Se on sekä yhteiskunnan kannalta edullista, että sitten se luo sen arvostuksen sille työlle, millä niin kuin ihmiset vähän niin kuin välittää toisistaan. Että eihän niin kuin maailma voi sillä lailla toimia, että apua, mulla on ongelma, voiko valtio tulla auttamaan. Että kyllähän me ollaan ihmisiä, me jeesataan toisia. Niin, siinä tulee se kotitalous ja toisesta välittäminen. Sukupolvien sillä tavalla, että se ei ole ylisukupolvisesti. Joo. Ok. Hei, tässä paketissa niin te ette itse asiassa ole tuomassa yhtään uutta veroa. Te vähän justeeraatte tiettyjen verojen sisällä, mutta ei uusia veroja. No new taxes. Sillä mennään kohti vaali. Joo, ei missään tapauksessa. Sitten kun me aletaan tuomaan uusia olennaisesti uusia veroja, niin sit pitää huolestua. Se, mitä voidaan tehdä, niin on sen tyyppinen ajattelu. Me tullaan nyt esimerkiksi tähän asumiseen, että on niin kuin hölmöä, että me verotetaan
asuntotuotantoa sillä, että siellä on 46% veroja. Koska silloinhan me niin kuin verotetaan taloudellista aktiviteettia, rajoitetaan niin kuin veroilla sitä. Me rajoitetaan asuntokannan uudistumista tehokkaammiksi, energiatehokkaammiksi, ympäristöystävällisemmäksi. Me rajoitetaan kaupungistumiskehitystä, me rajoitetaan ihmisten asuinolojen parantumista. Mutta sitä tuetaan myös. Tuetaan myös, mutta niin kuin jos tämän tyyppistä verotusta voitaisiin purkaa, se ei olisi 46%, vaan se on vaikka 36%. Niin sen tyyppistä verotusta kenties voisi sitten niin kuin allokoida sinne asunnon elinkaarelle, vaikka kannustamaan niin kuin vanhoja energiasyöppöjä rakennuksia tekemään energiatehokkuusinvestointeja niin kuin nostamalla sitä verotusta. Et sen tyyppiseen niin kuin uuteen veroon. Siis hetkinen, miten sä kannustat jotain nostamalla verotuksia? Siis sillä tavoin, että jos pystyt niin kuin vähentämään asuntotuotannon verotusta, niin sä voisit sitten vaikka niin kuin lisätä sitä verotusta, mikä niin kuin on sen kiinteistön ylläpitoon ja sen tehokkuuteen koskevaa, jos se olisi sitten niin kuin energiatehokkuutta parantavaa. Niin sen tyyppistä me voidaan ajatella, mutta niin kuin muuten niin me kammoksutaan uusien verojen kehittämiset. Kyllä me mieluummin niin kuin puretaan ja vähennetään näitä nykyisiä veroja. Mutta eikö tuossa asumisessa just ole vähän niin kuin se, että toisella kädellä annetaan ja toisella verotetaan ja tavallaan se raha pyörii niin kuin kehää. Et jos mä ymmärrän tämän puheenvuorosi oikein, niin tavallaan niin kuin se, että sä niin kuin, lopetat sen rahan pyörittämisen, että sä niin kuin, tavallaan tuet vähemmän ja verotat vähemmän. Ei tarvitse niin kuin, siis vähemmän välikäsiä. No ajatellaan konkreettisesti sitä, että ajatellaan nyt vaikka tätä niin kuin vuokra-asumista ja sitä, niin 600 000 ihmistä asuu näissä ARA-vuokrataloissa Suomessa, 600 000 ihmistä. Ja kun niitä rakennetaan, niin siellä on niin kuin noin 10 verotukea, alkaen siitä, että tontti luovutetaan puoli ilmaiseksi, päätyen siihen, että kun korjataan jotain, niin on korjausavustus. Okei, niitä tehdään isolla tuilla. No sitten samanaikaisesti sen talon rakentamiseen menee 46% veroihin. No sitten kun pitää vuokraa maksaa, niin 2,4 miljardia asumistuet tulee siinä kohdassa kyseeseen ja lisää veroja. Eli tavallaan siinä on, niin kuin, se on vähän niin kuin sellainen, että siinä nokitellaan niin kuin tuella ja verolla koko ajan ylöspäin. Ja se hyrrä pyörii niin kuin näin, kun se hyrrä pitäisi kääntää pyöriä toisenpäin sillä, että alennettaisiin sitä rakentamisen verotusta, alennettaisiin niitä tukia, vuokrat voisi olla matalammat, asumistuen määrät voisi olla matalammat. Eli tämä on sitä niin kuin, kun me puhutaan tämän verovaltion purkamisesta ja pienentämisestä, niin asumisessa se ottaa niin konkreettisen Eli periaatteessa siinä ei viedä mitään, siinä vaan poistetaan niin kuin tällaista niin kuin verotusta ja tukia. Verotuksen aiheuttamien kustannusnousujen edellyttämiä tukia. Kaikkea painetaan alas. Niin. Tähän asumiseen liittyen vielä, kun sä oot tuommoinen guru tältä alalta. Me ollaan joskus puhuttu siitä, että mitä jos tämä kehitysyhteistyö, niin sen sijaan, että me lähetettäisiin rahaa täältä ulos, me lähetettäisiin taloja. Me Suomessa, meillä on kuitenkin paljon talorakennusosaamista, tehtäisiin semmoisia standardityyppitalokomponentteja, laitettaisiin ne tuommoisiin, mikä tämä nyt on kontteihin, ja sitten vaan niinku shipattaisiin ne ja ne olisi niinku helposti, sanotaan niinku 2 hengen koottavissa valmiiksi paikan päälle. Kaikki nämä 46% siitä talorakennuksesta, nämä verot jäisi Suomeen tässä tapauksessa. Sen sijaan, että me lähdetään puhdasta rahaa ja sitten joku heimopäällikkö pistää se omiin liiveihin tuolla jossain Sambiassa. Joo, totahan voisi kehitellä tuota ajatusta, että vielä kun tuohon saisi jotenkin mukaan se, että me voitaisiin ne veromaksutkin viedä samalla. Niin, sehän se on, että jos sä viet taloja sinne keskelle Saharaa, niin ei se nyt ketään ei, kun totta kai, mutta siis valtio maksaa sen kehitysyhteistyö, mutta kehitysyhteistyö ei olisi enää rahaa, vaan valtio lähettäisi taloja, mitä kasattaisiin sitten oikeasti siellä niin kuin paikan päällä. Suomalaisella kehitysyhteistyöllä niin kuin, parhaassa tapauksessa niin kuin tehdään vähän sen kaltaista juttua, että avataan niin kuin samalla suomalaisille yrityksille vientimahdollisuuksia. Se on niin kuin parhaassa tapauksessa ja meillä on niin kuin aikanaan ollut aika vahvaa toimintaakin siinä. Nyt se mun mielestä on viime aikoina niin kuin enemmän ikään kuin mennyt sellaiseen niin kuin, ei tavallaan tätä, mitä peräänkuulutit, niin vastiketta tuottavaan malliin, että varmasti tuohon suuntaan sitten pitäisi jotainkin pohtia.
No, katsotaan mitä tässä kehitysyhteistyössä saadaan aikaiseksi, mutta nyt jos mennään vielä tähän niin kuin eduskuntavaaleihin, se on kuitenkin tässä keväällä, nyt on niin kuin 1 miljoona yksityissijoittajaa jo liputtaa teidän nimeä, mutta meinaatteko te kävellä sinne torvet soiden niin kuin omana korjausliikkeenä vai teettekö jotain taktisia, strategisia kimppoja muiden puolueiden kanssa sitten, että kenen listat sopii kaikkein parhaiten teidän valmiiseen hallitusohjelmaesitykseen tämä varjobudjetti? No joo, siis mä ajatellaan sitä sillä tavoin, että niin politiikka on mahdollisuuden taidetta ja meillä on, tulee ehdokkaita 4 vaalipiiriin ja Uusimaa, Helsinki, Oulu ja Kaakkois-Suomi ja ehkä tämä Helsinki on sillä lailla kiinnostava, että meillä on Helsingissä sitten vaaliliitto keskustapuolueen ja kristillisdemokraattien kanssa. Ja Helsingissä vaaliliittohan menee siis sillä tavoin, että se on tekninen vaaliliitto, jokainen tekee omat kampanjansa, mutta äänet lasketaan yhteen ja se, joka on saanut sieltä listalta eniten ääniä, saa sen kaikki ja kakkonen saa puolet ja kolmasosan. Ja tästä listalta me tavoitellaan 2 kansanedustajapaikkaa tältä listalta. Joo. Ja erittäin suuri todennäköisyys on sille, että 1 menee ja suuri todennäköisyys 2, kun katsotaan vanhaa matematiikkaa. Ja silloin niin kuin tämänhetkisten ehdokasasetannan niin kuin perusteella tulee sellainen jännä tilanne, että haluavatko helsinkiläiset valita eduskuntaan tällaisen meikäläisen kaltaisen kaverin, joka on luonut yrityksiä ja työpaikkoja ja asuntoja ja varallisuutta tuhansille suomalaisille. Ja nyt niin kuin, jos ihmiset haluaa, niin tämä kyky luoda työpaikkoja, yrityksiä, asuntoja ja varallisuutta olisi miljoonille suomalaisille käytöksi. Vai sitten haluaisiko ne vaikka tuommoisen Kärnän kaltaisen kaverin tuolta Pohjois-Suomesta. Tämä on nyt se kysymys, mikä helsinkiläisille esitetään, että Roininen vai Kärnä. Että se periaatteessa vaakakupissa on 2 aika erilaista ehdokasta, mutta kuitenkin ne kuuluu siihen samaan vaaliliittoklubiin. Matemaattisesti just näin. Vaaliliitto ja politiikka toimii sillä tavoin, mutta se tietenkin sitten niin kuin ehdokkaina hyvin erilaisia ja hyvin erilaisia niin kuin hommia tehneet ja näytöt on erilaisia. Mites nämä kristilliset ja keskusta, kun ne vaaliliitossa on, niin miten muuten heidän vaikka näkemys budjetista tai niistä asioista, mitä seuraavalla 4-vuotiskaudella siellä eduskunnassa pitäisi tehdä, niin onko nämä niin kuin yhteneväiset vai onko nämä niin kuin täysin erilaiset? Missä teidän hengenheimolaiset on tässä puoluekentässä? Joo, siis mehän niin kuin on sanottu sillä lailla, että me tehdään mielellään niin kuin yhteistyötä niin kuin kaikkien tämän pallokentän oikealla puolella pelaavien tahojen kanssa ja nähdään toki niin kuin liittymäpintoja monenkin puolueen kanssa, mutta sitten toisaalta niin on niin, että korjausliike haluaa niin kuin 3 asiaa saada aikaan. Ensimmäinen on se, että me halutaan nyt eduskuntaan tällä politiikalla, tällä budjetilla ja me halutaan itse asiassa semmoinen paikka, että meillä olisi vaankieliasema. Sillä tavoin, että kun nämä on aika herkkiä. Vähän niin kuin Ruotsissa, pääsisi siihen oikeasti. Vaankieliasema, me voitaisiin lonksauttaa tämmöinen niin kuin oikeistohenkinen markkinatalouspuolue kohdalleen sillä. Se on ensimmäinen. No toinen asia on sitten se, että mehän halutaan ajaa tätä tämmöistä niin kuin länsi-eurooppalaista, keski-eurooppalaista demokratiaa, jossa on selvästi matalammat tulonsiirrot ja verot kuin nyt. Ja sitten 3. asia on sellainen, että äänestämällä korjausliikettä niin itse asiassa voi vivuttaa ja maksimoida oman äänensä vaikuttavuuden. Katsokaa sillä tavoin, että paitsi että se tulee tällaiselle politiikalle, niin sehän pakottaa sitten myös nämä vanhat puolueet ottamaan huomioon, että täällä onkin tämmöinen markkinatalousvaihtoehto ja kansa tykkää siitä. Pitäisiköhän meidänkin alkaa vähän reivaan siihen suuntaan. Äänestämällä vanhaa puoluetta saat yksi ääni muiden joukossa, mutta tässä sä pystyt vivuttamaan oman äänesi vaikutusmahdollisuudet paljon isommiksi. Niin, jos se on siis vaankieliasemassa. Jos se on vaankieliasemassa ja sitten ihan jo se, että tämmöistä niin kuin, jos mä sanon näin, että kokoomuksesta oikealle olevaa vaihtoehtoa ei ole vuosikymmeniin ollut. Nyt on.
Eikö viime vaaleissa tuli Liike Nyt, mutta sen liike on vähän pysähtyä jo tähän, että se, pitäisikö sun saada Jalliksen niin kuin uutta liikettä, ja pystyttekö potkasta hänet uuteen vauhtiin sitten jonkinnäköiseen vaaliliitolla, vai miten nämä muut puolueet, perussuomalaiset, keskusta ja sitten tämä Liike Nyt, niin miten ne suhtautuu teihin? No me tehtiin, miten ne suhtautuu meihin, sitä pitää kysyä tietysti heiltä. Mutta otetaan 2 sellaista niin kuin keskeistä tavoiteasiaa. Talous ja ilmasto. Joo. Ne on 2 tärkeää. Mä tein sellaisen niin kuin nelikentän, että mä laitoin kaikki suomalaiset puolueet siihen sillä tavoin, että onko taloudessa 23 budjetti 5-10 miljardia alijäämäinen vai onko se tasapainossa tai ylijäämäinen. Ja sitten toisaalta, halutaanko hiilineutraali vuonna 2035 vai muun EUn kanssa vuonna 50. Syntyy nelikenttä. Ja me ollaan yksin sellaisessa nurkassa tai ruudussa, jossa on budjetti tasapainossa ja halutaan hiilineutraalius muun EUn kanssa 2050. Perussuomalaisilla on 5-10 miljardia vajetta ja hiilineutraalius 2050, mutta kaikki muut eduskuntapuolueet on siinä samassa ruudussa, jossa ne haluaa hiilineutraaliuden yksin vuonna 2035 ja niiden toi budjetti on 5-10 miljardia alijäämäinen, joka kertoo sitten, että nämä vanhat puolueet on oikeastaan kaikki vähän niin kuin sosiaalidemokraatteja ja korjausliike tuo sille vaihtoehdon. No onko tämä semmoinen viesti, minkä sä haluat näille muiden puolueiden puheenjohtajille lähettää, koska me vähän kysytään tässä aina jakson lopussa, että mitä nostetaan esiin sitten, kun se seuraava kaveri istuu tähän jakkaralle sitten, joku kiperä kysymys, että niin. Onko tämä nyt se, että... On. Tämä on just se, että ottakaa se nelikenttä ja kysykää, että miksi te olette kaikki täällä sosiaalidemokraattisessa lokerossa? Kuka sen ekana keksi sen lokeron, että mennään siihen 2035 vuoden tahtiin ja mennään todella alijäämäisellä budjettiin sinne 5 mistään rajoitteista ja all in. Joo, tätä voi just kysyä, että kun ensin kysyy, että miksi te olette täällä ja sitten voi kysyä niin kuin, että itsekö te keksitte mennä tänne. Mitäs Martin, olisiko se nyt sillä tavalla, että me halutaan nyt ne reilut, matalat osinkoverot yksityissijoittajille vai ei? Vai ei? Se on se kiperä kysymys. Ei, mutta siis täytyy sanoa, että paljon asioita, mitä sä tuot esille, niin on tietenkin sellaisia, mitä on niin kuin helppo kannustaa. Ja just siis niin kuin tasavero osingoissa niin on jonkunasteinen no-braineri. Tuntuu vähemmän rahan pyörittämistä valtion hallintohimmelissä. Sekin kuulostaa niin kuin okolta. Niin, että kannatettavia juttuja. Ja muita näin, että siis, joo. Kyllä tämä on niin kuin tarkkaan mietitty. Kyllä te olette hyvää pohjaduunia tehnyt ja nyt sitten punnitaan se sitten, että äänestäjien, se on kuitenkin sitten, että vaan 1 ääni per nassu, niin kelle se kallistuu? Joo, se on just kysymys tästä, että tämmöinen on vaihtoehto tarjolla ja ihmiset päättää. Joo. Petri Roininen Korjausliikkeestä, kiitoksia käynnistä täällä. Nyt ei muuta kuin lähetätte palautetta #rahapodi@nuude.fi, kommentoitte tubeen ja ihan viime teksitte sitten huhtikuussa urnille. Näin. Kiitoksia. Kiitos.